Nytkö ne tulee? Huomenta. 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 Tuutko ne pariin? Istu. No niin, meillä on Makrohardin kanssa tänään sitten lounaspalaveri ihan hetken kuluttua. Kirjoita muistiin. Kirjoita muistiin. Muistakaa sitten kaikki tämä tehdä. Meillä on hirveä kiire ja missä se koira on ja lähdetään lounaspalaveriin. Ja nyt sitten kaikki ollaan tässä mukana ja hirveä rahoituskriisi on ja meillä on lounaspalaveri sitten tulossa. Meillä on hirveä kiire ja keikkaa pukkaa. Illalla on tosi tärkeä keikka, eli palaveri pitää hoitaa nopeasti alta pois. Assarin ei tarvitse kirjoittaa sitä ylös. Mut Heksa, nyt pitää lähteä. Ykoko nyt? No moro! Kuule, nyt se mun palkankorotus, se on varma juttu.